Meidän datayksikkö on jäljittänyt tämän talon tällaisen käyttäjän kuin Teenage Mutant Ninja Hitler, Teenage Mutant Ninja Hitler 95. Merkki on keskustelun palstalle syyllistynyt seuraaviin rikoksiin. Kunnia loukkaus, varkauden yltäminen, murhaan tarkauden, yltäminen, uhkaus, laiton, esittely, uhkaus, pitkään täydennys. Ei, tää on väärä termi. Pasi ei kuule. Velvollisuus on sulle nyt asiaa. Miksi totta? Aikuiselta ihmiseltä. Kaikki jengi pitäisi Kunnia loukkaus, varkauden yltäminen, murhaan tarkauden, esittely, uhkaus, laiton, esittely, uhkaus, pitkään täydennys. Ei, tää on väärä termi. Pasi ei kuule. Velvollisuus on sulle nyt asiaa. Miksi totta? Aikuiselta ihmiseltä. Meidän datayksikkö on jäljittänyt tähän talon tällaisen käyttäjän kuin Seppo 95. Sos ja.